Eikö se ollut aika makea veto? Tää oli ihan siis niin siistiä, että mä delaan. Lämpimästi tervetuloa Radio Suomi Popille, Pete Parkkonen. Kiitos, kiitos. Sun uusi biisi Täysikuu julkaistiin tossa, onko se nyt viime kuun puolella ollut? Minkälainen chipale sieltä tuli? Tekstejä miettii, niin mulla on kyllä aika lailla kaikki ollut rakkauslauluja. Mm. Kaikki on se sitten ystävyydestä tai parisuhteesta tai perheestä, niin tää on ehkä nyt ensimmäinen tämmönen niin kuin suoranaisesti niin kuin eroon liittyvä kappale. Että kyllähän tässäkin kappaleessa voi miettiä sitä, että se ero voi olla tosi vaikka omista tavoista tai vaikka jostakin niin kuin menetyksestä kyse, mutta kyllä tässä niin kuin lähtökohtaisesti ollaan niin kuin parisuhdepohjalla on mietitty kappaletta. Luin jonkun haastiksen liittyen siihen hetkeen, kun tuli mieleen tehdä Täysikuu-kappale. Olitte ollut siis yli Paljussa ja kuunnellut tätä Olavi Virran Täysikuuta. Miten tämä story menikään? No se oli itse asiassa, me oltiin tällaisella samaisella e-studiolla, missä joskus Kalle ja Ilkan kanssa Voimaa valokin kirjoitettiin. Ja sitten siinä Paljussa ollessamme sitten aukesi tämä Sipoon taivaan. Siellä on semmoiset tehtaat taustalla ja vaikka vähän punottaa taivas, niin pilvien takaa repes Täysikuu. Ja sitten vähän siinä ruvettiin laulamaan Täysikuu, vanhaa Olavi Virtaa. Ja mä en tiedä, oot sä kuullut, mutta ihmisen mieli on niin voimakas, että sä pystyt periaatteessa esimerkiksi sulkea silmät, jos me nyt suljetaan tässä. Kun teillä tuli siitä Olavi Virran Täysikuu-kappaleesta tämä Täysikuu-biisi mieleen, että miltä se sun Täysikuu-kappale kuulostaisi niin kuin iskelmäversiona vaikka? Joo. Mutta kokeillaan nyt, jos me molemmat keskitytään tähän tosi tiukasti. Alkaako kuulua yhtään mitään? Mä oon itse asiassa miettinyt tätä jo kauan sitten, että siis jos tämän kappaleen veisi tangomarkkinoille, niin tähän menisi niin kuin ihan täysin läpi. Niin, kuin kuumille kiville vai mitä? Joo. Oletko testannut siitä mitään eri versioita? En testannut ehkä muuta kuin ehkä mielessä, että jos miettii. On Täysikuu, näet kohta kun aurinko laskeutuu. On Täysikuu. Oota, kuulostaaks itseasiassa ihan, kuuletko ihan vähän jotain tuolta? Vähän joo. Käydä itseasiassa purkkaamassa. Oltiinkohan me liian voimakkaita meidän mielikuvituksen kanssa? Eiks taas se sun biisi? Oon pakannut laukkuni jo eteiseen ja lusikat kirkolle keräykseen. Kysyt vielä kerran muumimukeista, haluun et sulla on ne muistona. Sitä kun syksyllä 11 nautittiin ekoista ilmoista, sä teit mulle aina ilta teet. Nyt mä mietin, miksi me tää pelottaa, helpottaa, mut kumpikaan ei oo tässä yksin. Ollaan vielä hetki hiljaa vaan. On Täysikuu, näet kohta kun aurinko laskeutuu. On Täysikuu ja maailma hetkeks unohtuu. On Täysikuu, kun epätoivo rintaas painautuu. Niin Täysikuu sun ajatuksiin heijastuu. On sairaan kaunis Täysikuu, vaikka sä tuut aina olemaan osa mun isoa suunnitelmaa. Sun kohdalla en ala katumaan, meniks vuosia hukkaan. Tää pelottaa, kun vaikeaa, mut kumpikaan ei oo tässä yksin. Tiedetään, et vielä helpottaa. On Täysikuu,
ja maailma hetkeksi unohtuu. On täysi kuu, kun epätoivo rintaas painautuu. Niin täysi kuu, sun ajatuksiin heijastuu. Meille sairaan kaunis täysi kuu. Ennen kuin ote irtautuu, sun kätes käteen tarrautuu. On täysi kuu, näet kohta kun aurinko laskeutuu. On täysi kuu, ja maailma hetkeks unohtuu. On täysi kuu, kun epätoivo rintaas painautuu. Niin täysi kuu, sun ajatuksiin heijastuu. Meille sairaan kaunis täysi kuu. Kiitos. Mitä tapahtuu? Tässä on Komiat yhtye. Moi. Joka tuli moi esittää sulle coverin sun omasta täysikuukappaleesta. Kiitos ihan helvetistä. Tää oli niinku tämän vuoden paras kokemus heittämällä kaikkien yli. Ihan hullua. Tää tuli vielä niin puskista. Joo, joo, eiks vaan? Niin hullu sovitus vielä. Ja sit mä rakastan niinku oikeet iskelmää. Siis niinku puhutaan niinku vanhasta iskelmästä vielä. Niin. Eiks ollut aika makea veto? Oli, kiitos. Tää oli ihan siis niin siistiä, että mä delaan. Mikäs se olisi voimaa ja valoa se ero? Niin joo, tästä vaan sitten tulee toiveita. Olipa hieno kokemus. Ihan uskomatonta. Kuulostatte ihan sairaan hyvältä. Kiitos tosi paljon, Pete. Ja kiitos ennen kaikkea Komiat. Käykää tsekkaan nämä tyypit kiitos somesta ja Spotifysta. Kiitos. Aivan sairaan kuin meininki.